Tärnä, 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 tärnä. Mitä just tapahtui? En mä tiedä, sä vaan makasit tossa. Mitä sä makasit tossa maassa? Sä makasit tossa maassa. Löit mua. Ei kun nyt mä muistan. Niin mennään tänne ylös. Hei, mä taisin kuulla jotain tuolta. Mitäs tuolla on? Mitä tapahtuu? Mitä? Apua! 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 Tuleeko se joku? Tuleeko se joku? Oh! Oh! Ei mun pää. Oho. Hei! Hei! Missä oot? Mitä tapahtuu? Missä mä olen? En mä tiedä. Mitä täällä on? Juokse. Mitä? Se tapas. Oh. Juokse. En mä tiedä. Mua ammuttiin käteen. Juosta. Varotaan liikosta. Me saatettiin päästä karkuun. Kiivet tonne ylös äkkiä. Mä en pääse. Tuu takkiin. Me taidettiin päästä karkuun. Niin päästiin. Sori, mä en halli itteni. Mä en hallitse. Kaikki hyvin. Mitä tapahtui? Miksi me ollaan täällä alhaalla? Mun kädet. Mikä on tapahtunut? Tapeltiinko me? En mä tiedä, varmaan. Joku meni meidän mieleen. Varmaan ne sienet oli ylhäällä. Niin. Jotain? Ei ollut muutakaan ruokaa kuin ne sienet. Oli pakko. A few moments later. Mikä toi on? Zombi! Juoksi! Nousi, mennään. Perästyykö se vai mitä tapahtuu? Se zombi puras mua. Mä toivon, että sä et saa myrkytystä. Hei, ne sienet saattaa auttaa. Mennään kattoo. Ei este. Meidän pitää mennä yli. Tää on märkää liukas. Pitää väistellä keppejäkin tässä samalla. Mitä tää luonto tekee? Mä en oo varma tästä. Toi ei kestä. Kesti se vähän. Me päästään se kohta. Shit. Miksi mä teen? Miksi mä teen? Damn. Mä pääsin. Onneksi päästiin. Ei, meidän pitää päästä tonne ylös. Reitti löytyy ylös. Mutta ei kokonaan. Tää on vähän liukasta kallea, mua vähän pelottaa. Kohta ylhäällä. Noin, nyt mä pääsin. Nosta mut ylös. Vihdoin perin ylös. Jatketaan matkaa. Ne sienet on tuolla päin. Noniin. Nyt ollaan jo lähellä.
Niitä ollaan lähellä. Ne on tuolla ihan meidän edessä. Oh. Katso. Me oltiin viimeksi täällä, niin täältä löytyi näitä erilaisia. Mut pitää nyt muistaa, mikä teki meistä pahoin ja mikä tekee koronaa. Niin. Tässä. Nyt löytyy. Antokseen. Katsotaan. Yes. Hyvä. Joku jahtaa meitä. Tuu. Mene alas. Tuu alas. Äkki. Tänne. Veti tuu. Tänne. Pysyykö sun perässä? Varo liikosta. Se tulee. Juokse. Tuu. On käsi. Ei enää. Mennään vielä kauemmaksi. Piiloudutaan. Seuraa mua. Täällä on hyvä piilo. Tänne taakse. Eikä se tuu. Meitä seurasi joku näkymätön seuraa meitä. Mä näen vaan se, siinä on semmosia oilia. Se jalostui jälkeen maa. Niin joo, tapa. Oja, hiljaa. Mä veikkaan, että se lähti. Nyt mennään ihan täältä. Matalana. Nyt varmasti. Se olisi lähteä. Mä löysin kuilu. Tuolla on keppi. Mä koitan lyödä sitä. Kun mä jään tähän piiloon. Puu vieressä, on puu vieressä. Nyt on semmoinen selviä. Mä tosi selviä. Mä pelottaa ne tähän piiloon vähän. Meidän pitää äkkiä päästä karkuun. Meidän pitää löytää paremmin piilopaikka. Mennä alas. Varoittaa. Äkkiä puun taakse. Se tulee. Pitää äkkiä päästä talon sisälle. Mennään äkkiä johonkin taloon. Pitää päästä lähimpään taloon. Mennään tuonne. Kuinka tässä? Kesku. Mennään äkkiä. Päästiin tänne. Laitetaan uutiset päälle. Mitä tapahtuu? Mitä? On. Toinen. Mio, mitä täällä tapahtuu? Koukkusäädin on tossa. Mitä täällä tapahtuu? Mio, koukkusäädin on mun kädessä. Mitä tuossa TV:ssä tapahtuu? Mitä tää tekee? Mitä tää? Mikä toi on? Mikä toi oli? Mikä toi on? Nyt lähdetään. Me lähdetään. Nyt lähdetään tästä ulos pois. Äkkiä vaatteet päälle. Vaatteet päälle. Tumi. Äkkiä kengit jalkaa. Äkkiä. Mennä. Juokse.
Mitä tuolla? Mä näin jotain valkoista. Mitä? Ei se oli se merkki, joka me nähtiin viimeksi Se on se telkkarissa. merkki, mitä me nähtiin Onko tää toisella TV:ssä. Jos joku tulee juokse tai kuole. Terveisi viimeinen selviytyjä. Oh no. Otetaan mukaan. Ota jo. Äkkiä tän puun taakse, se on takana. Se tyyppi tulee. Se tyyppi tulee. No tuonne mennä. Äkki piiloon. Äkkiä mitään jutua. Tää. Se tulee. Jos tää piilostaa se. Mitä oli tuolla? Saida. Mä tiedän yhden paikan seuraamaan. Pielikkuu varaa. Mä tiedän turvapaikan. Tuntuu, mulla on karkotettu se ehkä. Mä tiedän turvapaikan. Siellä on mutaa, niin se ei pääse sinne, koska sen jalanjäljet muuten näkyy paremmin. Kaikki tietää. Näkki. Siellä on turvapaikka. Me voidaan olla siellä rauhassa. Tehdään leiri sinne. Joo. Mennään. Mennään in. Jes, pääsi aina yli. No niin, Peti, mennään. Tää pitää olla varovainen. Tuu. Tää turvapaikka on niin hyvä, koska se ei pääse muuten tänne. Asetetaan leiri sinne. Hiekkalaatikon päälle. Juokse. Nyt me päästiin turvapaikalle. Mennään tonne puun alle. Tehdään siihen leiripaikkaan, jonka jälkeen haetaan puita ja koetaan selviytyä illasta. Haetaan puita huomenna. Joo. Mennään nukkumaan. Herätys. Miten pitää hakea puita? Mennään hakee. Nyt mennään rakentaa. Me vihdoin saatiin rakennettua tää valmiiksi. Niin. Täällä on kylmä, pitää tehdä lämpösuoja jonnekin tänne. Nyt me saatiin asetettua varoitusbokseja, laatikoita ympäriinsä tänne. Tuolla on vielä toinen. Et jos joku tulee, niin me voidaan ottaa aseet sieltä ja hyökätä. Täällä on varoitusboksi. Me pidetään tästä täällä lähellä. Tuo puskassa on sitten yksi. Täällä me ollaan. Täällä tulee paljon ihmisiä ympäriinsä. Mitä tää tyyppi katos? Ihmisiä katoilee. Täällä alkaa katoilee ihmisiä. Mä veikkaan, että joku vei sen. Nyt pitää meidän miettiä jotain. Aletaan rakentaa ansoja. Tuuli, me nyt hakee lehteämme ja lehtimajaa. Tässä tuulessa ei voi liikkua. No niin, nyt me ollaan tuotu tänne vähän, nyt meidän pitää karstia. Tää ansa, tää tulee olemaan hyvä. Nyt kauan. No niin, alkaa kertoa tää ansa. Eli kun tänne jos joku tulee, niin sitten me mennään tähän lähelle piiloon. Sitten kun joku tulee, me voidaan tarkkailla katoukseen. Ja jos joku tulee liian lähelle, niin sitten tää menee hyvin. Joo, okei. Ja nyt meidän täytyy tehdä tähän iso reikä tähän keskellä. Okei, aloitetaan. Mulla on saatu tehdä piilopaikka valmiiksi. Katsotaan. Meidät piikotaan meidät. Peitä itses. Okei, peitä itselle. Kuka saa nähdä? Jätetään kuvaamaan. Okei. Mennään hakemaan puita ja jätetään kuvaamaan. Jätetään tähän se kamera. Joo, jätetään. Laitetaan se kamera pyörimään, että se kuvaa kaikki suunnat. Nyt saatiin kamera kuvaamaan. Nyt me nähtiin puita. Täällä on kylmä. Toi auttaa kyllä lämmittää, ettei suojaamme. Niin. Me ei tarvitse puita. Niin, mä katsoin just sen kameran videot. Se 3 tyyppiä oli kadonnut. Mitä? Täällä on ihan jotain autoa meneillään. Meidän pitää selvittää tää. Mitä kerättiin niin paljon siellä katos tyyppejä?
Nyt mennään. Mia, vihdoin päästiin sisään. Täällä löytyy joku kirja. Täällä on sama paperi. Tää kirjoittaa, mä veikkaan, että tää kirjassa lukee jotain tietoa. Tää kirjoitettiin sama paperin tänne. Mä veikkaan, että täällä kirjassa on tietoa näistä. Minä katsoo. Me ei voida olla täällä kauan, koska tuolla jääkaapin ovessa lukisi teksti, että tulemme kohta kotiin, niin meidän pitää lähteä täältä. Me tietää, niille ei ole heikkout. Niitä ei voi pysäyttää, vaan ne vaan lähtee, jos ne... Täällä ei ole enää ihmisiä täällä planeetalla. Mut me aletaan pysäyttää tää. Me pitää lähteä äkkiä täältä. Tuossa on joku ihminen. Me toivotaan, että nämä ihmiset kaikki ei katoa. Mitä nekin katos? Nyt äkkiä puskaa piiloon, Me oltais katoakaan. Piiloon, me on täällä puskassa. Joo. Täällä ei ole yhtään ihmistä. Niin, meidän pitää äkkiä selvitä. Niin, tästä tulee meidän uusi paikka, jossa se näkymätön tyyppikään ei pysty löytämään meitä täältä. Joo. Tai mä toivon, että se eikä ne. Mä tuun alas. Meidän pitää lähteä liikkeelle, Mio. Niin pitää. Meidän pitää palata tänne. Meidän pitää äkkiä lähteä. Niin pitää. Ja me ei saada näyttää tätä paikkaa muille, muuten nekin tulee tänne. Mennään. Niin pitää. Meidän pitää puhua tästä asiasta sitten. Musta tuntuu, että se on aika lähellä meitä. Meidän pitää äkkiä löytää piilopaikkaa. Tästä tulee pitkäkoksi. Niukasta. Tää on avara-alue. Terve puskaa! Toivon, että me karistettiin se. Meidän pitää päästä. Kirkolla saattaa olla ihmisiä. Meidän pitää mennä sinne. Pitää juosta. Täällä ei näy vieläkään yhtäkään ihmistä. Meidän pitää mennä nukkua tähän. Meidän pitää mennä piiloon. Meidän pitää nukkua vähän. Meidän pitää nukkua tää seuraava yö pois. Niin pitää. Herää nyt. Minne meidän piti mennä? Aika epämukava paikka. Eiks meidän pitää käydä kattoo kirkkoa tai jotain? Ai niin jo. Näin kävi. Nyt on päivä 3. Täältä kaasta. Meidän pitää mennä. Kirkko on tuolla lähellä. Meidän pitää vaan juosta. Mihin me ollaan kohta perillä? Me on saavutu tänne. Onko täälläkin on? Ei, täällä on sama merkki. Nyt mennään äkkiä puskaa. Nyt äkkiä. Äkkiä tänne puskaa. Meidän on pakko selviytyä puskasta. Mä en oo varma ollaanko piilossa, mutta mä toivon ja veikkaan, että niitä on vain yksi. Mä en oo varma, että pystytäänkö me, jos niitä olisi enemmän. Mä toivon, että ei kestä kauaa. Mäkin toivon. Koitaan saada tänne nyt majoittua ja meidän pitää kohtakin nukkua taas yö, koska meidän pitää vaan nukkua, koska muuten me ei selvitä täällä. Nämä päivät menee ihan tosi nopeasti. Mä en saa unta. Ehkä me koitetaan Mia nyt vain nukkua. Joo. Ja sun on pakko herää. Meidän herää. Mitä? Tuossa taas monta ihmistä meidän ohi, musta tuntuu, se on tässä lähellä. Meidän pitää äkkiä liikkua ennen kuin se huomaa meidät. Päivä 4 yöllä jatkuu. Me tarvitaan näitä ottaa, ja kun syödä. Vähän talteen näitä. Joo. Meidän on pakko liikkua tänne. Meidän pitää mennä. Tuolla menee taas ihminen. Katos taas. Kaikki täällä katoaa. Me ollaan täällä metsässä. Meidän pitää hankkia jotain teräviä aseita.
Niin, meidän pitää mennä hakkii teräviä aseita. Mä saatan tietää, että tuolta löytyy. Mä oon käynyt siellä ennen. Tuo kallion päällä saattaa olla. Mun mielestä siellä on. Mennään sinne. Täällä oli teräviä aseita. Yes. Mä otan tän. Ei, ota tää. Okei, mä otan sen. Mennään. Meidän pitää varautua kaikkeen, koska täällä ei ole melkein yhtään ihmistä niin jo. Ei olekaan. Me ollaan melkein ainut. Jos joku tulee, niin me ollaan valmiita. Meillä on niin paljon juttuja. Sisään, koska täällä ei ole turvallisesti. Palataan siihen viimeksi taloon, mihin me käytiin ekana. Sinne oli helppo päästä, että me mennään uudestaan sinne. Joo. Me katsotaan uudestaan uutiset ja selviytymisvinkkejä, niin me otetaan kaikki käyttöön, koska me ei muuten pärjätä. Meidän pitää selviytyä täältä, tää on täyttä kaaosta. Kutuloinen paikka. Se talo on niin kaukana, mihin meidän piti mennä. Niin. Me käydään tässä nukkuun nopeasti. Mutta sitä ennen meidän pitää vähän syödä näitä lehtiä, koska muuten me ei pärjätä. Kiitos.